Moi. Tuli vaan mieleen, just popped into my mind, että Suomessa aurinko paistaa. When you say in Finnish, you would say sun is shining, but the word shining we wouldn't use really. We would use sun is frying. Aurinko paistaa. Like you can really feel the warm feeling in your skin. Aurinko paistaa. Mitä muuta sä voit paistaa? What else can you fry? Mä voin paistaa kananmunia. Mä paistan lihaa. Mä paistan lettuja. Mitä sä paistat? What are you frying? Kirjoita mulle. Moi moi!